Naisliitto Tornio-yhdistyksen puheenjohtaja Maria-Riikka Tervahauta avaa tilaisuuden ja sitten minä juontajana jatkan tässä. Tervetuloa. Tosiaan olen Maria-Riikka Tervahauta ja olen Suomalaisen naisliiton Tornio-yhdistyksen puheenjohtaja tällä hetkellä. Ja meillä on vanha järjestö, nopeasti tästä ihan historiallisesta järjestöstä. Meillä on vanha järjestö perustettu 1907 heti ensimmäisen eduskuntavaalien jälkeen, jossa oli 200 valittiin ja siinä oli 19 naista ja Tonerotinnat sitten alkoivat perustamaan tämmöistä suomalaista naisliittoa ja meidän tärkeimpänä tehtävänä on tasa-arvon ja yhdenvertaisuuden edistäminen ja ylläpitäminen, mutta yhteiskunnallinen vaikuttaminen. Ja sen takia me myöskin Tornio-yhdistys ja on järjestänyt jo monia vaalipaneelia tämän meidän keskeisen teeman osalta. Eli yhteiskunnallinen, tämä on yksi yhteiskunnallinen vaikuttaminen aluevaalit. Meillä on Torniossa ollut myöskin kuntavaalit, mutta nyt saimme järjestökeskus Siilan toiseksi järjestämään nämä aluevaalit ja eilen oli Torniossa ja tänään on Kemissä. Joten kaikki tervetuloa ja nyt meidän johtajana Marjanen toimii johtajana sitten ja esittää kysymyksiä ja sitten lopussa yleisöllä on myös mahdollisuus esittää kysymyksiä näille meidän ehdokkaille. Joten ole hyvä. Kiitos. Ja mä laitan vielä myös yleisölle nimilista kiertämään, niin jos voitte sitten laittaa tänne osallistuja-listaan nimen. Ja sitten niin jos laitatte sähköpostiin, niin me voidaan lähettää teille Meri-Lapin kuntien järjestöjen semmoinen kirje, jossa kerrotaan kaikesta toiminnasta, mitä tällä meidän alueella on järjestöissä. Eli kaikissa 6 kunnassa kaikki järjestöt saavat sinne ilmoittaa omaa toimintaansa ja tapahtumaa. Eli se kutsutaan uutiskirjeeksi ja se ilmestyy 2 kertaa kuukaudessa. Että sitten se uutiskirjeen myötä tulee myös teille sitten informaatiota kaikista tapahtumista, mitä kaikki ilmoittaneet järjestöt täällä alueella järjestävät. Ja sitten niin panelistien osuudet niin nauhoitetaan ja heille sitten lähetetään linkki, jota he voivat sitten halutessaan jakaa eteenpäin. Eli he myöskin, jotka eivät tänään ole päässeet yleisöön, niin voivat sitten osallistua tähän vaalipaneeliin sitten vaikka sitä kautta. Ja tosiaan kaikille tervetuloa. Kiitos teille panelisteille, että olette saapuneet noin sankoin joukoin paikalle. Jotkut puolueet ihan kaksilla rattailla. Mutta on mukavaa, että on niin Kemistä ja Torniosta ja Keminmaasta täältä nyt ja Keminmaasta edustajia. Että tosi kiva, kun tähän Kemin-paneeliin on nyt ainakin 3 kunnasta tullut osallistujia, niin siinä mielessä on tosi mukava. Ja järjestys on sillain, että me aloitetaan kysymykset sellaisista kysymyksistä, joita on tullut minulle sähköpostilla. Ja se, että Erkki oli jo eilen Tornion paneelissa mukana, niin hän osan kysymyksistä tietää, mutta kävipä semmoinen juttu, että minulle on tullut vielä tänään. Niin tämmöinen niin lisää kysymyksiä. Että minusta on ollut todella mukavaa, että sähköpostiin on tullut, ovat nähneet ihmiset mainoksissa, että mahdollisuus laittaa kysymyksiä, niin heitä kiinnostavia aiheita on sitten tullut sähköpostilla, niin mikä on ollut todella mukavaa. Eli aloitetaan. Eli tähän alkuun jokainen ehdokas saa esitellä itsensä
Ja me ollaan varattu ihan niin ruhtinaallisesti kuin 4-5 minuuttia. Ja voi sanoa, että eilen keskiarvo oli, katsoin kellosta, 2 minuuttia tähän päälle. Eli että ei varmaan välttämättä niin pitkää aikaa haluta käyttää esittäytymiseen, mutta kuitenkin on se mahdollisuus. Ja sitten niin varmaan Varpu voi aloittaa ne. Meillä on tämä yhden, joo, kiitos. Minä nousen seisomaan. Näin kaikki paremmin. Eli olen Varpu 5 Kemimalta. Anteeksi Kemimaasta. Hyvä korjaus. Ja niin olen tällä hetkellä vihreiden sitoutumaton ehdokkaasti olen myöskin varavaltuutettu. Ja muutamissa kokouksissa jo ollut läsnä. Ja myöskin hyvinvointialueen osakunnan jäsen. Ollut kokouksessa paikalla. Oma tausta on psykiatrisessa sairaanhoidossa, siellä tehnyt työuraa, sitten terveystieteiden maisteri ennaltaehkäisevästä eli terveyden edistämisestä ja sitten väitellyt terveystieteiden tohtoriksi Oulun yliopistossa. Terveystieteet, sitä kautta tutkimuksen ja osaaminen niin sote-asioissa. Pelastuslaitoksen asioista ei niinkään ole kuljettavaa osaamista, mutta sote-asioissa kyllä. Erityisesti sydäntä lähellä on nuorten hyvinvointi, eriarvoisuus, kehitys, polarisaatio, huono-osaisuus, jota asiantuntijana teen töissä. Nyt voidaan tuntia myös akateemisesta naisista täällä, miekkailun-harrastuksesta tai hevospuolella. Kiitos. Kiitoksia. Ehkä käytän 5 minuuttia aikaa. Voi mennä pitempään. Mä oon Minna Hakanen. Mä oon varmaan monet tunteet siitä, että mä oon puhunut sen loppuun. Mutta voitte keskeyttää sitä kysyä myös. Mä oon Minna Hakanen, mä vasemmistoliiton edustajana tänä päivänä. Mä edustan vasemmistoliittoa ja myös vasemmistonaisten toimintaa. Mä oon Kemissä toiminut Kemin aikanaisten puheenjohtajana nyt 2 vuotta, tämä on toinen kausi. Mä oon sillä lailla vihreä politiikassa, että mä tulin politiikkaan matkaan vähän vahingossa, kun mä pyrittiin edellisissä aluevaaleissa vasemmistoliiton edustajaksi. Ja mä sanoin, että joo, mä sain 80 ääntä, vähän sieltä täältä Kemistä, muutama tuli Torniosta ja sitten tuli ihan yhdeltä Lapista Kemistä äänestä. Olen kiitollinen. Mä oon ollut kampanjoimaan, mutta mä oon hirveän kiinnostunut ihmisistä. Mun ammatillinen tausta on semmoinen, että mä valmistuin, siitä on kohta 40 vuotta, kun mä valmistuin sairaanhoitajaksi. Mulla on laillistaminen Suomessa ja Ruotsissa. Mä oon tehnyt Ruotsissa nyt 20 vuotta töitä semmoisessa ikäihmisten palveluissa, kunnallisissa palveluissa. Mulla oli aika isoja yksiköitä, mistä vastasin. Ja siinä sivussa mä opiskelin sitten sosiaalityöntekijäksi Lapin yliopistossa. Se on alma mater. Kesti nopeasti pitkään tietenkin, kun mä tein koko ajan sitä mun päätyötä, niin päivittäistä työtä. Ja siinä vaiheessa koronasta mä tulin sitten Suomeen, tein opinnot loppuun ja ryhdyin sosiaalityöntekijäksi. Ensin sijaisena ja sitten nyt mun pihassa. Mun toimipisto on Lappalla. Nyt Lappa sanoo näin, että ei saa kampanjoida. Tai ei saa käyttää työnantajan nimeä kampanjoillista, niin mainitsin Lappa, koska nyt puhutaan alueella. Siitä omasta työstä. Tässä kohtaa kerron, mutta mun orientaatio on aina ollut ihmisten suuntaan ja sitten luonnon suuntaan. Mä arvostan kaikessa muodossa eläinsuojelua ja sitten kaikessa muodossa luonnossa olemista. Se on yksi mun elämän iso asia. Sitten mä oon myös mulla on sellaisia luottamustoimia, että mä oon vasemmistoliitossa tässä alueella. Vasemmistoliiton Kemin vasemmistoliiton johtokunnan jäsen ja sitten Lapin tiimin johtokunnan jäsen ja sitten mä oon myös Kemin seurakunnassa seurakunnan valtuutettu ja seurakunnan neuvostossa. Mulla on vähän ajatunut kiinnostuksesta alueella monen suuntaan. Ihmiset, jotka on kiitollinen luottamuksen. Mun vaaliteema koskettelee, niin se on luontoa, se on koulutusta ja sitten se on niin asiakasasioissa se on lähellä asiakkaan
niin sitä arjen kokemusta, sitä mitä tuntuu olla palvelun tarpeessa ja mitä tuntuu olla rahaa maksamista palvelusta. Kyllä siellä mun ajatukset paljon. Kiitoksia tästä puheenvuorosta. Hyvää iltaa, Tomi Hämäläinen ja kokoomusta edustan Kemistä. Ja omaa taustaa, niin olen kotoisin syvästä etelästä Seinäjoelta, josta sitten aikoinaan lähdin tähän samaan Alomahteliin Rovaniemelle opiskelemaan. Sen jälkeen tuli lopullinen marssi kohti etelää, kävin tuolla Tampereella asti kääntymässä töissä, kunnes sitten silloinen vaimo niin sai työmaan tuolta Rovaniemeltä uudestaan Lapin yliopistosta ja tultiin sitten tänne. Ja sitten loppujen lopuksi niin olen tähän siirtynyt Kemiin ja Kemissä olen asunut ja ollut viimeiset 7 vuotta. Jos järjestöhommaa ajattelee, niin tällä hetkellä toimin varajäsenenä tuossa Kemin kirkkovaltuustossa ja sitten näissä kokoomuksen kunnallisjärjestön luottamushommissa täällä Kemissä. Ja muuten näitä tämmöisiä julkisia niin kuin luottamustoimia ei ole. Mutta sitten tuolla järjestökentässä niin amerikkalaisen jalkapallon tuomaritoimintaa on ollut kauhean monta vuotta jo, ja siinä nyt niin sain vihdoin viimein semmoisen kasaan, että pystyisin periaatteessa toimimaan tuolla korkeammalla sarjatasolla tuomarina, mutta nyt sitten meille syntyi vielä pieni tyttö tässä, vähän iltatähti, niin totesin, että pyöritään vaan tässä ihan pohjoisen alueella. Mutta koulutaustaa niin sen verran, että olen kasvatustieteen maisteri ensimmäistä koulutukseltani ja sitten sen jälkeen olen 2 insinööripaperit suorittanut ja sitten vielä matematiikan aineopettajan olen tuossa suorittanut, että se opiskelu on ollut jotenkin aina kauhean mukavaa ja olen aina pitänyt tietää. Sitten muuten niin maanpuolustustoiminnassa olen mukana, eli tässä maanpuolustuskoulutuksen niin kouluttajakoulissa käyn kouluttamassa tykistöasioita ja sitten ammuntaa. Ja ammuntaa harrastan itsekin sitten niin vapaa-ajalla, että se on ehkä se tärkeä harrastus sitten kirjallisuuden ja amerikkalaisen jalkapallon lisäksi. Tuossa sitten Kemissä olen tuossa Syväkankaan koulussa niin 6. luokan opettajana ja siellä pidän liikuntakerhoa myös, että yritän sitä amerikkalaisen jalkapallon ilosanommaa levittää myös pikkuhiljaa tänne Merilästiin. Meillä edellinen yritys oli silloin justiin korona-aikana se sitten niin lysähti, että oltaisiin lähdetty silloin 2020 oli tarkoitus lähteä pelaamaan, mutta sitten kaikki meni seis, niin se sitten niin lopahti sitten yhtäkkiä siinä. Ja muuten olen semmoinen aika yksioikoinen ihminen, että pahoin pelkään, että Kemin kaupungissa Laphalla ei ole oikeastaan niukkuutta valitettavasti jaettavana. Että en ainakaan kyllä niin uskalla kenellekään luvata yhtään mitään. Että ihan meistä riippumatta, niin ei tämä niin helppoa tule olemaan, ei työntekijöille eikä myöskään asiakkaille. Että semmoisella vaaliteemalla olen ehkä aluevaaleissa niin eniten liikkeellä. Että yritetään nyt edes hillitä tuota kustannuskehitystä, jos ei mitään. Kiitoksia. No niin, terveys Eikon Tuula ja edustan täällä Suomen keskustaa ja asun tuolla Keminmaassa. Nyt varmasti aika moni eminäinen tuttu, kun olen 43 vuotta tuolla terveyskeskuksessa palvellut kemiläisiä. Aloitin työt 1.5.1972 kansanterveyslakiin vuonna.
Ja olin vastaanottotyössä ja työterveyshuollossa olin pisimmän aikaa 27 vuotta. Ja opiskelin työn ohessa tietotekniikkaa, kun eihän minun ikäluokalla ollut tietotekniikkaa koulutettu ja meidän terveydenhuollossa tuli sitten tietojärjestelmät, niin minusta tehtiin pääkäyttäjä ja tekniikkaa minä en ymmärtänyt, niin eihän siinä auttanut muu kuin minä suoritin tuolla Torniossa. Ensin suoritin tietotekniikan kaikenmoisia muita opintoja, suoritin tietotekniikasta jopa mikrotukihenkilökoulutuksen. Ja olen ollut sen työhistorian töissä ja sitten jäänyt eläkkeelle ja lähdin siinä vaiheessa, kun minulla oli vielä 1 vuosi töitä kunnallispolitiikka, kun minulla oli paljon kysytty, mutta minä sanoin, että minä en halua lähteä, kun olen töissä kunnallispolitiikkaan. No sitten minä lähdin ja olen 3. kausi on myös valtuustossa. Ja tällä hetkellä, olen ollut 8 vuotta kunnan hallituksessa, tällä hetkellä olen valtuustossa sivistyslautakunnan jäsenenä siellä varapuheenjohtaja. Sitten minulla on PE-palveluiden, joka nyt on juuri tullut kunnalle, se uusi kunnan työsarka, joka on raskas sarka. Siinä lautakunnassa olen Kemimaan edustajana. Ja sitten olen Lapin liiton valtuuston jäsen ja Lapin varavaltuutettu ja Lapin tarkastuslautakunnan jäsen. Ja nyt en ole kuntavaaliehdokas, mutta olen ehdolla Lapin valtuustoon. Ja sen takia olen sitten tässä liitossa mukana. Minun tausta on se, että niin kuin minä sanoin, että niin pitkä työhistoria ja me asuttiin 20 vuotta täällä Kemissä ja tuosta Ruutinrannalta me lähdettiin sitten kun Liehen kotitilalla tuli tilanne, että tarvittiin jatkaja, ei maatilayjatkaja, vaan talousasuja. Niin me lähdettiin sinne ja sitten tulettiin sieltä ja sen takia olen nyt kemimaalainen. Näin ihan kunniaksi ja arvoksi sen, että tämä meidän suku, miehen suku, jota vähän on Suomessa, niin on kuitenkin 1600-luvulta asti asunut siinä samalla mäellä. Näin niin vähän velvollisuudeksi, että on lähdettävä silloin, kun se talo tuli siihen tilanteessa, että me kotiin ostaa. Ja sen takia olen sitten tuolla maalla, vaikka minusta oli tosi ikävä muuttaa sinne, kun minulla oli tuosta kotisuunnalta 6 minuutin terveyskeskuksen, mutta siellä kuitenkin sitten nyt olen perhe on. Ja olen nyt onnellisesti ollut eläkkeellä, mutta olen ainakin 20 vuotta ollut kylätoiminnassa aktiivinen ja meidän kyläyhdistyksen puheenjohtajana viimeiset 15 vuotta. Ja rehellisesti sanottuna nyt olen niin, että nyt täytyy jo nuorempiakin löytää. Ja tykkään siitä toiminnasta. Olen ehkä aktiivinen ihminen, niin minulla pitää olla sitä tekemistä. Ja kylätoiminnassa minua on valtakunnallisesti sillä lailla huomioitu. Minä olen saanut sellaisen valtakunnallisen huomionosoituksen koronavuonna. Minut kutsuttiin oikein tuonne suuriin pippaloihin, joihin oli hieno systeemi, niin minut nimettiin Suomen kylien edelläkävijäksi. Ja sain siitä kultaiset merkit tietenkin ja tämmöiset. Ja näen sen, että se on ihanaa työtä. Ja sitähän on kaupungissakin, että tämä omakotitalotoiminta ja tämmöistä, joka ihan samalla lailla sitä ruohonjuurita, se on ihmisten asia. Mutta se, että minä nyt olen ehokkana tässä alueella, niin minulla on ajatuksena, että tasapuolinen kehitys huolehtia lapsista ja nuorista. Tämän päivän Lounaslapissa olikin minulla juuri kirjoitus. Ja sitten ikäihmisten huomioiminen, se, että ikäihmiset on ainutlaatuisia kukin. Me kukin olemme ainutlaatuisia. Niin huomioitaisiin siinä heidän hoidon kehityksessä se, mikä on se ihmisen. Että ei oltaisi vain niin, että meille tulee määräyksiä ja sun liihan sinne tai tänne ja mummorallilla kuljetetaan. Että siinä täytyisi inhimillisyys ja ihmisyys ottaa huomioon. Ja suurena murheena näin sen,
että nuorilla ja perheillä on niin paljon ongelmia. Ja olen sitä kauheasti pohtinutkin, että niin mikä siinä olisi. Ja olen sanonut, että se vanhanaikainen kodinhoitaja takaisin, joka kävisi siellä kodissa silloin, siellä jotakin ongelmaa on. Muistan itse sen niin hyvin, kun äiti sai vauvan, niin meillä oli kodinhoitaja. Kuinka ihana se oli, kun se kodinhoitaja oli siellä ja teki niitä töitä ja teki eri tavalla kuin äiti. Ja minä olin 11-vuotias, mutta minä olin siitä huolimatta olla navetassa, kun se kodinhoitaja oli maataloustyö. Minä näen, että meillä on tässä, vaikka talous on tiukka Laphassa, mutta siitä huolimatta se Laphan kehittäminen pitäisi kuitenkin mennä niin, että se ihminen on se, jonka takia se on, jonka takia tehdään. Näillä ajatuksilla olen tässä ja toivottavasti pystyn vastaamaan teidän kysymyksiin. Kiitos. Ja kiitos siitä, että tämmöinen järjestettiin, että on mahdollisuus tämmöistä. Kiitos. Kiitoksia. Minä olen Erkki Torniosta ja olin eilen tuolla ja tässä tulee vähän kertausta teille, jotka olitte eilen paikalla ja mä voin vapauttaa, että jos mä yritän jotakin hauskaa kertoa, niin ei ole pakko nauraa, mä sanoin jo eilen. Minun urani on ollut tämmöisen markkinoinnin ja myynnin parissa ja minun urani politiikassa on hyvin pitkälle ollut siinä, että mä olen ollut eri ehdokkaiden takana vaalityössä kymmeniä vuosia sitten jo ensimmäistä kertaa. Ja meni kauan ennen kuin joku hoksasi kysyä minua itseäni politiikkaan. 8 vuotta sitten kristillisdemokraattien Peter Östman niin oli Torniossa käymässä ja hän oli mun kaveri. Niin mä tapaamaan lehdessä lukitään kauppakeskuksessa ja en tiedä miksi hän siellä oli, mutta sitten mulle selvisi, kun se katsoi mua silmiä ja sanoi, että lähetti kuntavaaleihin ehdokkaaksi. Ja mä lupasin miettiä sitä asiaa. KD ei ollut se puolue, ehkä joiden takana mä oon ollut. Mä en kuule kerro, mikä puolue on ollut, jos näistä vaalityötä on paljon tehnyt. Mutta mä pohdin sitten sitä, että kristillisdemokraatit ja mietin sitä, että mikä se ydin siinä on, niin mulle ainakin kristillisyydessä ydin on tämmöinen lähimmäisistä ja heikomista huolehtiminen. Ja ajattelin, että no ei se huono puolue ole siihen, että minä sitten lähdin ja pääsin silloin 8 vuotta sitten varalle ja nyt viimeksi pääsin sitten varsinaiseksi valtuutetuksi. Mä olen ollut tuossa Tuulan kanssa tuossa Lappan tarkastuslautakunnassa 4 vuotta ja oikeastaan reunasta vähän näen, kuinka valtava määrä erilaisia asioita siellä käsitellään ja se on kyllä hirvittävän haasteellinen tehtävä päättäjille, mutta se on hyvä, että siellä on eri aloita niitä päättäjiä. Sitten itsestä mä olen Ruotsissa kasvanut, Suomessa syntynyt, Ruotsissa kasvanut ja käynyt kaikki koulut, paitsi Suomessa on käynyt pyhäkoulun ja rippikoulun ja armeijan. Ja Suomessa ollaan huolissa siitä, kun syntyy niin vähän lapsia, niin minä en ota vastuuta siitä. Meillä on syntynyt 12 lasta ja meillä on 20 lastenlasta ja lisää kuulemma on tulossa. No niin, tervetuloa minunkin puolesta Outi Rämö Torniosta ja sosiaalidemokraatteja ja täytyy uskaltaa sanoa, missä on töissä, että olen Lapin hyvinvointialueella tällä hetkellä töissä. Pitkä ura takana sote-puolella, ollut 40 vuotta. Tausta on siellä kuntoutuksessa ja veteraanityössä ja työsuojelussa, mutta tällä hetkellä työsuojeluvaltuutettuna on ollut pitkään Tornion kaupungilla, mutta Lapin hyvinvointialueella on ollut vuodesta 2023 silloin aloittamisvuonna työhyvinvoinnin ja työsuojelun asiantuntijana. Ja olen myös työyhteisösovittelija ja resilienssimuutosvalmentaja ja
työhyvinvointikoordinaattorina myös. Tällaisessa työhyvinvointi- ja henkilöstöasioissa on ollut niin suurimman osan työurasta. Niin perheeseen kuuluu avopuoliso ja yksi tytär, joka asuu Turussa, yksi kissa, yksi löytökissa, sitten yksi koira ja sitten osuus hevosesta, joka on tällä hetkellä odotellaan kuninkuusraveja ja se ehkä joskus tulee voittamaan sitten siellä. Ja ratsastustausta on kyllä, hevostausta on kyllä aika vahva sieltä lapsuudesta saakka. Tornion kaupunginhallituksen jäsen ja elämänlaatulautakunnassa olen hallituksen jäsenenä ja vammaisneuvostossa ja Lapin hyvinvointialueen hallituksessa ja osallisuus- ja asiakkuuslautakunnassa. Olen myös TEHY-valtuutettu ja STTK-edustajistossa ja sitten Lapin liiton valtuuston jäsen. Monenlaista on, mutta tuntuu, että kyllä aika riittää, kun se vain järjestelee ja riittää intoa ja riittää mielenkiintoa. Ihan tausta, miksi on ylipäätään kiinnostunut yhteiskunnallisista asioista ja yhteisten asioiden hoidosta. Onko tämä lähtee jo noin 11-vuotiaana kirjoittanut Kaikki naiset muistaa aina, mikä on ystäväni kirja. Kaikilla meillä on ystäväni kirja. On kirjoittanut siihen, että mitä inhoat eniten. Niin on kirjoittanut siihen näillä sanoilla siihen 11-vuotiaana, että epätasa-arvoa, epäoikeudenmukaisuutta, rotusortoa, sotia ja eläinten kiduttamia. Ja näin on kirjoittanut. Ja nämä samat arvot minulla on säilynyt näihin päiviin asti. Eli olen tasa-arvon lähellä sydäntä, oikeudenmukaisuus, yhdenvertaisuus ja sitten siihen luonto, ympäristö, kulttuuri ja sivistys, niin ne on kulkenut koko ajan mukana ja kulkee edelleen. Nyt sillä kuntapuolella ja tietenkin tällä sote-puolella sitten se on niin kuin tärkeää, että meillä on palveluja ympäri Lappia, meillä ei saa jäädä tyhjiöitä. Meidän täytyy pitää sillä tavalla Lappia asuttua, että meillä on niitä palveluja, mitä ihmiset tarvitsevat kaikissa ikäluokissa. On ikäihmisille palveluja, on perheille, on lapsille, on vammaisille, mielenterveysasiakkaille. Että niitä palveluja löytyy. On helppo sanoa, että nyt on niukkuutta. Tämä hallitus ilmoitti jo nyt tässä, että 170 miljoonaa leikataan taas jostakin. Niin kysyn vaan, että mistä leikataan, koska kyllähän meidän täytyy ne palvelut joka tapauksessa järjestää. Meillä on lakisääteisiä palveluja, me ei voida jättää ihmisiä hoitamatta, me ei voida jättää ihmisiä oman onnen nojaan. Että ne täytyy jollakin tavalla ne järjestää ja miettiä, että niitä järkeviä keinoja, miten se on mahdollista, mutta ei voida tuottaa hanskoja tiskiä ja sanoa, että rahat on loppu. Ne täytyy vain sitten järjestää ja ne täytyy olla laadukkaita, ne täytyy olla vaikuttavia ja ne täytyy olla saavutettavia ne palvelut. Ja tietenkin meillä tämä Meri-Lapin-alue on sillä lailla tärkeä asia, että vaikka meidän Lapin hyvinvointialueella meidän täytyy edustaa koko Lappia, meidän täytyy huomioida, että siellä löytyy niitä palveluja ja sitä henkilöstöä nimenomaan tekemään sitä työtä, koska ilman henkilöstöä ei voi puhua mistään palvelustakaan. Näitä henkilöstö turvaa sen, että meillä on palveluja, joka niitä palveluja tuottaa ne palvelut, tekee ne palvelut. Mutta toki tietenkin jokainen, ihan jos rehellisesti sanon, kyllä jokaisella on se oma alue on lähellä sydäntä, että kyllähän me varmasti kaikilla meillä merilapilaisilla ajatellaan, että miten meillä Merilapissa säilyy palvelut. Saadaanko me täällä minkä tasoista hoitoa tässä Meri-Lapissa, keskussairaalatason palveluja ja sairaanhoitoa ja ylipäätään ympärivuorokautista hoitoa. Kyllä se on meille tärkeä asia ja meidän täytyy siitä pitää niin kuin huolta niin pitkään kuin se vain suinkin on mahdollista. Mutta haasteita meillä on, se on aivan tosiasia, että siitähän me ei pääse eteenpäin, mutta se vaatiikin nyt sellaista hyvää yhteistyötä ja sellaista yhteen hiileen puhaltamista ja sellaista järkevien ratkaisujen löytämistä. Ja sitten pitää sanoa, että minäkin olen monenlaisissa yhdistyksissä ollut tässä elämäni varrella, vaikka missä tällä hetkellä olen YK:n tasa-arvoyhdistö UN Women Suomen jäsen ja sitten Meri-Lapin eläinsuojeluyhdistyksen jäsen. Kiitoksia. Kiitoksia kaikille ja kiitoksia kollegoille, että on päässyt tänne
mukaan vaalipaneeliin. Mun nimi on Huusto Kalle, olen sosiaalidemokraattien Kemin kunnallisjärjestön puheenjohtaja, Kemin kaupungin valtuutettu, hallituksen jäsen, seutuhallituksen puheenjohtaja, tarkastuslautakunnassa Laphalla, eli on varajäsen Laphassa, ja sitten Kemin teatterin hallituksen jäsen. Näitä on ehkä tärkeimpänä tittelinä semmoinen Kemin tulvaryhmän puheenjohtaja. Hyvin mielenkiintoinen homma. Sitten on myös kirkkovaltuustossa työkuvasta, on toiminnanjohtaja urheiluseudussa futsal-liigajoukkueessa ja sitten sain kunnia nyt loppukauden toimia sitten päävalmentajana. Vaimo kotona, 3 lasta ja 2 koiraa. Ja miksi on lähtenyt politiikkaan mukaan, niin tämä on varsin mielenkiintoista ja ehkä semmoinen, mikä itseäni kuvastaa se, että kun on ongelmia, niin yleensä minut kutsutaan paikalle. Että se on vähän asia kuin asia. Ja koin nyt velvollisuudeksi tässä Lappankin hommassa, että lähdin vielä eholle, koska koen, että semmoista väsymystä on ja vähän näkökyrissä ihmisillä, että kaikki on jo mennyt ja mikä ei pidä paikkaansa, vaan meidän pitää todella taistella Länskän puolesta ja koen, että vielä on annettavaa, enkä anna millään periksi, joten siksi olen täälläkin asettunut. Kiitoksia. Kiitos. Ja nyt hyvin saitte tuossa lämmitellä, niin aloitetaan näistä kysymyksistä, jotka on tullut tosiaan minulle sähköpostilla. Ja niin kuin sanoin, niin vielä tämän päivän tilaisuutta varten, niin minulle oli lähetetty sinne yksi A4 sivuinen niin lisää kysymyksiä. Ja mä ajattelin, että ne on kyllä sillain kivoja kaikki, että pitäisi jollain tavalla ehkä saada vaikka nämä jonnekin Lounais-Lappiin tai jonnekin nämä yleisön kysymykset, että he jollakin tavalla jakaisi sitten niitä sitten ja tekisi vaikka koosteen, koska aika harvinaista, että saa niin paljon noita etukäteiskysymyksiä, että voin sanoa, että tuo on varmaan ensimmäinen vaalipaneeli, mihin on tullut näin paljon kysymyksiä. Ja minä olen aikoinaan näitä Kemissä nuorisopuolella vetänyt, kun aikoinaan oli 15 vuotta täällä nuorisotyössä ja sitten olen ollut Itä-Lapissa projektipäällikkönä ja nuorisotyössä, niin siellä olen myös vetänyt sitten erilaisia vaalipaneeleja. Ensimmäinen kerta, kun on näin. Tämä on asia, joka teillä kiinnostaa ja asia, johon ihmiset haluaa omiin kysymyksiinsä vastata. Ja ensimmäinen kysymys. Lasten ja nuorten hyvinvointia on viime vuosina koeteltu. On huolestuttavaa, että lasten itsensä näkemykset lasten tilanteesta Suomessa ovat huomattavasti aiempia pessimistisempia. Meillä ei ole varaa siihen, että lapset ja nuoret menettävät toivonsa. Miten konkreettisesti vaikutat ja vahvistat lasten, nuorten ja perheiden hyvinvointia? Aloitetaan sieltä Kallesta, kun Kallella on jo mikki siinä valmiina. Kiitoksia. No, lähellä sydäntäni on totta kai perheet ja nuoret ja itsellekin omassa elämässä on ollut tärkeää harrastaminen ja urheilu. Eli kyllä näen, että siellä urheilussa on sitä yhteisöllisyyttä ja lisätään hyvinvointia nuorille. Mutta yhtä tärkeä asia on sitten perhe. Että sieltä perheestä tulee niitä arvoja ja ajatuksia, miten sitä elämää lähdetään kulkemaan. Mä näkisin, että harrastuksen ja perheiden tukeminen, niin sieltä se kaikki lähtee. Ja siihen voi totta kai enemmän vaikuttaa ehkä kuntapuolella sillä, että ne mahdollisuudet on paremmat, mutta nämä on ne elementit, mitä itse näen, että on tärkeää. Kiitos. Ja Joo, kiitoksia. Kyllä se lähtee ihan sieltä ihan varhaiskasvatuksesta ylipäätään. Siihen liittyy juuri se perheiden tuki. Perheet saa tukea silloin, kun niitä haasteita elämässä on. Siirtyy sinne kouluun, kyllä pienemmät luokkakoot,
ja erilaiset tukitoimet sinne kouluun, että siellä on kuraattoreita, psykologeja, terveydenhoitajia ynnä muita on niin riittävästi aina niissä, ja varsinkin niissä siirtymäkohdissa, kun tullaan kouluun, niin siirrytään yläasteelle. Että sieltä löytyy, ja samalla myös nämä matalan kynnyksen maksut mielenterveyspalvelut nuorille, niin niistä ei leikattaisi ja niihin satsattaisi, koska jos mietitään ihan pitkässä juoksussa, niin kyllä mielenterveyden häiriöistä tai haasteista johtuvat esimerkiksi sairauspoissaolot tai työkyvyn menettäminen johtuu juuri siitä, että on ohittanut tuki- ja liikuntaelinsairaaloille, niin se on niin tärkeä asia, että tavallaan satsataan jo siihen, jos siellä on hyvissä ajoin, että ne ei pääse vaikeuttaa suuriksi. Se lähtee ihan sitä perheiden vauva-ajasta ja ihan sinne aikuisuuteen asti. Kiitos ja Erkki. Niin semmoinen varhainen auttaminen, niin ennen vanhaa asui monesti niin kolmekin sukupolvea ja samassa tilassa ja sitä sellaista hiljaista tietoa, mikä liittyy siihen, että kun perhe tulee perhe kasvamista. Asioista, minkä arjessa kohdataan, niin oli jo niin neuvoissa kotona. Ja kun miettii tätä aikaa, niin on kyllä hyvin suuri vaara, että se kommunikaatio käy siellä kotona, että meillä on niin kiire ja meillä on ne kännykät ja lapsilla on ne kännykät, että sitä vuorovaikutusta ei tule niin tuommoinen neuvolan osuus, että silloin kun perheessä odottaa ensimmäistä lasta, että siihen niin annettaisiin apua ja neuvoa, että minkälainen arki teillä mahdollisesti on tulossa, että osaa varautua. Monelle tulee varmasti ihan yllätyksenä se, että se arki ei olekaan niin ruususta, kun ehkä siinä seurusteluvaiheessa tuntuu, että kaikki on ruususta. Ja ehkä monesti varmaan liian herkästi luovutetaan. Sillä ei voi mitään, joskus se on niin pakkotilanne edessä. Ja sitten on tämä järjestötoiminta, missä on tämmöinen matalan kynnyksen kohtaamispaikkoja. Ennen kaikkea juuri lapsiperheille ja lapsiterveydenhoito ja siinä myös seurakunnat tekee tärkeää työtä. Tuollainen varhainen puuttuminen, se on kaikessa, niin ongelmat on paljon helpompi ratkaista silloin, kun on pieni. Joo, kyllä mekin näen sen. Minua huolettaa just tämän päivän yhteiskunnan tilanne lapsien ja perheiden kanssa. Jos ei ole työtä vanhemmilla, niin kyllä se heijastuu koko perheessä. Ei pystytä harrastamaan, ei pystytä hankkimaan kaikkea sitä, mitä toiset pystyy hankkimaan. Tämä on minusta sellainen tosi iso ongelma, että tulee sitä epätasa-arvoa. Ja tietenkin tässä vaikuttaa minusta tosi paljon myös se, mikä on se perheen arvo maailmassa kotona. Järjestetäänkö se ruokailu kerran iltalla, kun tullaan töistä ja koko perhe on syömässä yhtä aikaa, että siinä päästään niin siihen perheyhteyteen. Vai onko se niin, että lapsille ilmoittaa, että ruokavalmistaja tulee syömään, lapsi tulee koska tulee tai ei tule. Minusta tämä on niin sellainen, että saadaan sille perheelle sellainen yhteinen hetki ja yhteinen. Kyllä se sitten kuvastuu sitten omassa lapsien tulevaisuudessa ja tämmöisessä. Ja sitten se harrastusmahdollisuus, että lapsilla on paikka, johon ne voi mennä, jossa ne voivat samanikäisten lasten kanssa olla. Nyt kun me ollaan tuolla maalla, niin meillä on se kylätoiminta. Ja ollaan koko ajan yritetty sitä, että lapset olisivat mukana. Ja minusta on nyt ihana kiitos siitä. Sitten 15 vuoden jälkeen meillä on 3 semmoista nyt lukion aloittanutta työtä. Niin ne ovat käyneet aina tulleet kokouksiin yhtäkkiä tulla tupsahtaneet. Niin nyt ne sitten 2 vuotta sitten tahoin, että alkakaa tehdä meidän nuorisojäseniksi. Mä teette usko, ne tyttäret olivat silloin 9. luokalla. Nyt ne ovat meidän kylätoimikunnan hallituksen nuorisojäseniä. 3 sovittiin, että ne 3 työtä voivat tulla, että ne ovat, niin, jos ei kaikki pääse yhtä aikaa, niin tulee se joka tulee.
Ja tämä on ollut semmoinen minusta tämmöinen hyvä kuva siitä, että ei se välttämättä se kylätoiminta, jossa me mummuraiset ja papparaiset suunnitellaan mitä tehdään, niin kauhean innostavaa ole. Mutta tyttäret käyvät säännöllisesti kokouksissa. Ja nyt se heijastuu, että yksi näistä tyttäristä oli alkanut viikon ohjaajaksi. Eli se yhteisöllisyys, se lähtee sieltä lapsesta ja se kehittyy, olkoon se urheiluharrastus tai vaikka kylätoiminta tai markkatoiminta tai mikä tahansa tämmöinen. Minusta täytyy ajatella, että se on semmoista ihminen ihmiselle tapahtuvaa toimintaa, joka sillä lailla antaa sitä myönteistä kuvaa. Ja sitä kautta kyllä nuoret näkee sen, että ai, meidän pitää lähteä lopettaa kokous ja lähteä, että päästään kotiin ilmasta. Eli se sieltä pikkuhiljaa ja näin. Se voi olla mikä harrastus ja toiminta tahansa. Aivan niin kuin Kalle vettää niitä nuoria, niin se on ihan sama, että se on järjestyksellistä toimintaa. Ja siitä voi joku ottaa itselleen osvittaa, mutta jää se kuitenkin sinne korvien väliin jonkunlaisena semmoisena, että itsekin muistan silloin lapsena oli 4 kerhossa. Ja minä muistan vieläkin positiivisena, ihanana asiana, että eihän maalla ollut töitä. Niin joinakin iltoina lähdettiin pyörällä ja mentiin 4 kerhon istuntoon luokiopiiriin. Niin muistaa vieläkin ne, ja ehkä sieltä juontaakin se ajatus siitä, että se yhdessä tekeminen on kivaa. Muutakin yhdessä tekee sitä töissä. Tämä on minulle yksi sellainen asia, että kun se menee syvemmälle siellä perheessä, joissakin perheissä se pahoinvointisuus. Ja siihen kiinni ottaminen on vaikeaa. Olen nyt kauheasti miettinyt sitä vanhanaikaisen kodinhoitajan, joka voisi samalla kartoittaa vähän sitä kodin tilannetta ja luoda niille lapsille vaikka sen turvan ja hyvän olon siitä, että joku on semmoinen, joka huolehtii siitä. Joo, kiitoksia. No, ja jos konkreettinen tasolla, niin TikTok ja Snapchat ensimmäisenä poistuveista. Niin se on jo semmoinen, että se parantaa sitä henkistä tilaa ja kuinka paljon. Muuten kyllä kollegoiden kanssa hyvin samaa mieltä, että semmoiset hyvät harrastukset, liikunta, alkaen partiotoiminnasta, mikä nyt vaan mikä on semmoista mielekästä hyvää eteenpäin menevää toimintaa. Ja sitten se, että palautetaan pikkusen sitä ihan Suomen peruskoulun arvostusta ja sitä, että sillä sinä pääset eteenpäin maailmassa, kun sinä sen koulussa hoidat hyvin. Ja se kasvattaa sitä henkistä resilienssiä ja saavutuksista, siis oikeista saavutuksista, niin siitä tulee sitä hyvää mieltä, positiivista minäkuvaa ja se sitten vie pois sieltä murheen alhoista ja no, kai se pitäisi sanoa, että sitä hyvää ja valoa ja järkevää kohti. Kiitos. Kiitos. Mä olen istunut ja kuunnellut näitä kaikkia edeltäviä puheenvuoroja ja minusta tässä on aika lailla työnnetyt pajatsot sillä tavalla, että nämä on kaikkia niitä arjen asioita, mitkä on hyvä olla koulussa siinä lasten ja nuorten ja perheiden elämässä. Se on just niitä valikoita, mitä täällä on puhuttu. Mutta se kysymys koskee kuitenkin sitä, että mitä me palveluissa voidaan tehdä ja miten siihen suhtaudutaan. Mä ajattelen näitä koulutustausta ja elämänkokemuksen perusteella lapsuuksia on monenlaisia. Perheet on monimuotoisia, siellä voi olla, jossain tuli mainittua se, että siellä on talouden vaikeuksia, siellä on työttömyyttä, siellä voi olla semmoista ylisukupolvisesti periytyvää semmoista problematiikkaa, mistä ei oikein pääse puristelemaan irti. Täällä tuli mainittua se lasten perheessä semmoinen kotipalvelu, se on vanha-aikainen kodipalvelu. Mäkin muistan sen, mä olin vanha, että muistan ne leikkiperheessä kävi nuoren siskosinta. Mutta semmoinen tyyppistä palvelua olemassakin jo. Ja meillä on semmoinen periaatteessa lakipaketti ja palikat koossa sen suhteen, että voitaisiin järjestää semmoiset raamit, että niille perheille, niille lapsille, jotka oli tavallaan tippunut sen
niin semmoisen etukäteis, semmoisen niin ennaltaehkäisevän verkkojen ulkopuolelle, mistä tässä aika paljon puhuttiin. Ne ei ole ihan sitä, ne on siellä yhdyspinnassa, siellä lappa- ja kunnan yhdyspinnassa, sinne täytyy pistää vähän paukkuja, että sen niin yhteistyö sillä lailla sujuu, että otetaan koppia, että koko Lappi kasvattaa tyyliin tai koko Lappi tuottaa. Kunnilla on siinä iso rooli. Meillä on niin vanhalla palveluntuottajalla on sillä lailla iso rooli, että kuullaan niitä yksittäisiä ihmisiä. Voi ajatella sillä, voi ryhmitellä, totta kai voi ryhmitellä niin semmoisiin tietynlaisiin asiakasryhmiin ihmisenä, tämän tyyppisiä palveluja, tämän tyyppistä asiaa ja näin, mutta mun mielestä olennaista on aina kuulla sitä ihmistä, ymmärtää sen ihmisen tilanne ja mennä sinne sille tasolle katselemaan sitä, ettei me tulla sillä, että nyt mä annan tämän palvelun ja tuotan tämän palvelun, vaan haetaan semmoisia joustavia tapoja auttaa niitä tehdä. Siihen tarvitaan varmaan, niin kuin sanoitte kaikki, niin siinä on kylä, siinä on vanhemmat, isovanhemmat, seurakunta, koulu, järjestöt, kaikki koko porukka. Mä ajattelen sillä lailla, että kun me suunnitellaan mietitään ja järjestetään tämän maailman rakentamista, siis Suomessa tai kunnassa tai hyvinvointialueella tai hyvinvointialueella välillä, ja pidettäisiin kiinni siitä, että ne ihmiset saisivat sellaista heille sopivaa ja oikeaan kohtaan tulevaa palvelua, koska me tullaan väärässä kohdassa. Me nähdään kyllä monesti niin ainakin ammattilaisen silmä, että tämä on aika hyvä. Ja tästä kiinni, ota kiinni tästä paremmin houkuttelee. Se ei ole just se, mitä se terveys se tilanne siinä edellyttää tai tarvitaan, me voi sitoutua, niin että me pidetään kiinni, että me ei vaatella, että me ollaan tehty just niin kuin hallituksessa, kun kaikki on tehty, että nyt täytyy tehdä, vaan pidetään sitä toimenpiteitä. Lasten ja nuorten osalta se riittää, kun se on yksi semmoinen aikuiskontakti, se voi olla opettaja, tai se voi olla mummo, tai se voi kuka vaan semmoinen, joka on siinä, että saa kelpaa ihan samaa, minkälaisessa muudessa tutkokia, tai ihan sama, minkälainen tilanne. Joskus niissä kohdissa, missä se vanhempi tarvitsee tukea siinä, että jaksaa ottaa se lapsen perheestä. Varsinkin jos olisi esimerkiksi sellainen tilanne, että se lapsi joutuu jonkun semmoisen, vaikka sanoa poikkeava, vaan semmoisen omanlaisuutensa vuoksi, niin jotenkin toisten hampaisen kiusatuksen. Se voi joskus olla tosi luottamuskieltä, niin voi alavoittaa ja opettajat tietää varmaan. Tai ei sitä välttämättä edes nähdä, että missä kohtaa se tulee sinne ulos, mikä tuottaa sitä semmoista tuskallista yksilöllisyyttä. Niin me otetaan siellä koppia, että siellä on joku vasta, joka on jaksaa ottaa vastaan. Me ei ikään saa irrottaa otetta, tai se ei tarkoita otettakaan sillä, vaan sitä näyttää olla lapsille läsnä. Ja sitten palvelussa minun mielestä näyttää niille ihmisiä läsnä. Jolloin ne palvelut suunnitellaan, ne voi olla sillä, että rakenne määrittää sitä niin tiukasti, että ne ei vaan voi ylittää mitä raja-aikeita niitä yhdyskuntia. Haluaisin puhua tästä kuinka pitää, mutta ei mä anna tämän kiitoksia tässä nyt tällä. Kiitos Tarkolle. Kiitos kaikille. Keksin vielä jotain itse näkemistä. Se oli erittäin hyvä kysymys. Kiitos kysymyksen esittelijälle. Viime viikolla Notsamuskimus seuraa julkisesti nuorisoparlamentin ja ehkä se huolestuttanut tulos oli se vuosien tulevaisuus on romahtanut. Se on asia, mihin me pitäisi kiinnittää huomiota. Jos ei ole toivetta, eikä uskoa tulevaan, niin mitä sitten on jäänyt. Niin olen tutkinut nuoria ja nuorten liittyviä asioita ja kysynyt nuorilta itseltään, mitä he toivovat. Aika usein palataan siihen, että he toivovat, että he tulisivat kuulluksi. Ja se on hyvin yksinkertainen asia järjestää. Pysähdytään ja kuunnellaan aidosti, mitä heillä on sanomista. Nuoriso ja nuoret elää sellaista turbulenttia aikaa, hän kehittyy, hän muuttuu, ja hän tarvitsee siihen hämmentyksen aikaan tukea. Ja mä ajattelisin, mitä mä tutkimuksessa tiedän, että luonto- ja kulttuurilähtöiset palvelut, niitä voi tuoda enemmän palveluvalikkoon. Ne auttaa nuorta, jolloin hän ei vielä itse kykene sanottamaan, mikä asia vaivaa tai ahdistaa, niin niiden kautta pääsee ehkä sen tekemisen kautta. Mä olen itse vetänyt Länsi-Pohjan Miekkailijoita 12 vuotta ollut sen puheenjohtaja ja näin kohdannut paljon erilaisia nuoria. Ja heille kun kysyy, että mikä tässä harrastuksessa on parasta, niin heillä voi olla erilaisia
näkökulmia kamppailulla, mutta aika usein tuona kakkosena tulee tämä meidän porukka, tämä meidän yhteisö. Ja sitten vielä yhtenä asiana haluaisin sanoa sitä, että miten me puhutaan asioista. Me puhutaan aikuisten kielellä, me puhutaan oireista, me nostetaan diagnoosia esille. Meidän pitäisi enemmän tuoda niitä toivonkipiöitä, sitä positiivisuutta, löytää niitä positiivisia asioita, mitä meillä tässä maailmassa on. Oirekeskeisyydestä pois ja resilienssiin, sen nuoren vahvistaminen. Me nähdään se nuori, mikä on sinun vahvuus, ja tuetaan niitä vahvuuksia. Kiitos. Ja jatketaan näillä sähköpostikysymyksillä. Eli Tornio ja Kemi oli molempiin tilaisuuksiin laitettu niin samasta asiasta, mutta hieman erillä sanoituksella. Ja johtuen siitä, että Tornio on jo UNICEFin lapsiystävällinen kunta konseptissa mukana ja Kemi ei, niin kysymyksiä asettelu oli ollut kysyviä tai hieman eri. Mutta tämä, mikä Kemiin tuli, mitä lapsen oikeudet tarkoittavat sinulle ja miten huomioit ne päätöksenteossa? Aloittaisiko nyt sitten Outi vaikka järjestyksessä? Lapsillahan on ihan yhtälaiset oikeudet kuin on kellä tahansa muullakin ja lapsella on myös ääni. Ja tässäkin tuli tässä puheenvuorossa, että lasta on kuunneltava ja lapsen iän mukaisesti on kuunneltava tulee lapsen oikeuksiin kuuluu saada olla lapsi ja hänen kuuluu saada sitä hoitoa, hoivaa, koulutusta ja tukea. Että se lähtee ihan sitä perusasioista. Varmaan tänä päivänä onkin ongelma, että jotenkin lapsilla ei ole aikaa olla tai käyttää sitä oikeutta olla lapsi. Lasten täytyy niin kuin jotenkin kasvaa isoiksi ja aikuisiksi vähän liian aikaisin. Jotenkin sillä lailla ajattelen, että se lapsuusaika on tosi lyhyt ja tulee paljon vastuuta ja täytyy päättää asioista, niin välttämättä ei vielä oikein kykenekään. Ihan jos näin lyhyesti sanon, niin se lapsen ensimmäinen oikeus on saada olla lapsi, saada oppia leikkiä ja kasvaa rauhassa siihen ikään, että pystyy taas päättämään seuraavista asioista. Tärkeimmät asiat ovat monesti hyvin yksinkertaisia ja siksi niin vaikeita. Kuuntelen, niin minulla on oma kokemus, jota on silloin tällöin yrittänyt muistella. Minulla oli yksi jakso, minulla oli tarve käydä terapeutin juttusilla ja se kaava sinne menoon oli aina sama. Ennen me moikattiin siinä ovella ja istuttiin vastakkaisen tuolein ja minä aloitin sen. Mä sitten kerran päätin, että nyt en aloita minä. Ja se oli kaavan mukaan samalla tavalla ja sitten istuttiin ja katsottiin toisiaan. Minuutti pari ja hän ei aloittanut ja minun oli sitten pakko aloittaa. Ja niin vähän aikaa sitten niin terapeutti sanoi, että enhän minä voinut aloittaa, koska en minä tiedä mitä suutuisi mieltä. Kiitos. Joo, tämä asia on sellainen, olen nyt sivistyslautakunnan jäsenenä. Ja niin, siellähän tulee juuri esille näitä nuorten asioita. Mutta eteslautakunnassa ei kauhean, niin se on ainoa asia, mitä me voidaan siellä. Se, että luokkakokoonpano se on lapsiehdolla. Ja toinen asia, minkä itse olen kokenut, että tässä luokassa pitää olla turvallisia ihmisiä. Jos se luokka on hälisevä luokka, niin sinne pitää saada kouluttaa niitä opettajia. Jotta me lapset, kun meidän ei ole kaikki samanlaisia. Toiset on vilpittyjä, toiset rauhallisempia, ja ne myös koulussa muutoksesta asti. Että nekin lapset, jotka kaipaavat sitä toimenpitäjää sinne miehen, ja kyllä se
on niin jännä juttu, että minulla on 6 lastenlasta. Ja ne syöttivät aika useasti äänpäivälle, tulee äänpukka, ääni, olen mutta tuli ne lapsi. Ensimmäiset kertomus sanoi, että ääni, miten se on ääntäksi. Niin minusta oli aivan ihana, kun sellainen tyttö, joka oli lopettamassa peruskoulua ja mietti, että mihin hän lähtee. Niin me tosi kauan, muutaman iltana puhuttiin. Sitten se raukka oli, kiitos, on niin ihana, kun sinun kanssa on voinut puhua tästä hänen kouluasiasta. Aivan että minulla on viikkosikkoinen, meillä on 12.4. valmistui ja sitten hän valmistui optometriksi, vanhanaikaiseksi optikoksi. Mutta tämä hänen miettimisensä, mikä se on se optometri, optikko, niin äänpäältä kysyttiin sitä, että kannatteeko, onko se järkevää vai eikä se. Ja minä silloin sain sanoa, että lähdetään kouluun ja nyt mä olen valmis optikko. Että optometri on sen etusimikkäänsä. Eli että se keskustelu ja lasten ohjaaminen, vaikka vain sanan lauteella vaikuttaa, niin se on minusta aika tärkeä asia. Tietenkin nämä viralliset, tuolla sivistyslautakunnan jutut, jos huolin tästä sitä. Ja niin kuin olen itsekin ollut väittämässä sitä, että oppilasmäärä luokassa ei saa olla 25. Toki Kenimaassa se ei ole 20, meillä on pieni. Ja muutama koulu vielä, 3 koulua, joissa luokkia on. Kiitos. Joo, kiitos. Nämä on totta kai niin ihan sopimusluontoisia asioita, nämä lasten oikeudet ja miten ne on määritelty ja niiden mukaan tässä pitäisi tietenkin heidän niin parhaaksensa asiaa viedä, mutta ottaisin tässä nyt vielä sitten semmoisen erikoisryhmän, mikä meillä on tässä, kun ne pienet muskeat tytöt. Ja kun olen tuossa opetustoiminnassa niin seurannut sitä, en tosin täällä Kemissä en ole nähnyt, mutta tämä juuri heille tulee tämmöinen, että onko mahdollisuus olla lapsi. Ja sitten mahdollisesti, että ruvetaan, jos katsotaan, että lapset länsimaistuu liikaa, että heitä viedään sitten takaisin kotimaahan ja sitten mahdollisesti siellä nähdetään siellä hyvissä ajoin ennen niin Suomessa tulisi edes suostumusikäinen vastaan. Niin että minun mielestä niin tällaista asiaa pitäisi hyvin herkällä korvalla ruveta jo Kemitornin alueellakin miettimään, että siellä on paljon pieniä tyttöjä kasvamassa ja joista meidän kanssa pitäisi pitää huolta. Että mentäisiin sitten Suomen lakien mukaan, eikä sen mukaan, mikä on vanhan maan laki. Kiitoksia. Kiitos. Tämä on sillä jotenkin hedelmänmukaista, että aika paljon on tullut sanottua, että edellinen puheenvuoro tässä on hyvä olla. Ettelistä se tämmöinen, mitä lasten oikeuksista, miten mä siihen suhtaudutaan, mitä mä niistä ajattelen, niin se on sillä tavalla juuri, että osittain on sopimus perustaa siihen, mitä me ollaan ihan kansainvälisestikin sovittu, että mitä lasten oikeudet tulee. Ja sitten mä ajattelen siinä arjessa, että miten sitä toteutetaan, niin erilaisilla eri ikäisillä, eri tarpeisilla lapsilla on kaikilla oikeus vanhemmuuteen, semmoiseen turvalliseen, hyväksyvää kasvattavaa vanhemmuuteen. Se lähtee jostakin ihan sellainen siitä, että toivon mukaan lapsi on tervetullut siihen elämäntilanteeseen ja siihen perheeseen. Jos ei ole ihan tervetullut, niin perheessä on sitten sellaista tukea, mikä voi sen lapsen ottaa vastaan ja lähteä kannettelemaan sitä lasta. Aina perhekehitystä myötä eteenpäin. Siinä perhekehitystä kehittyy siinä sivussa lapsia ja perheet tai lapsia ja vanhemmat lapsia, niin se on koko suku kehittyy sen lapsen elämän kanssa. Ja se vaikuttaa sitten todella, että mitä sinne perheelle tai sille suulle tapahtuu, niin vahvasti vaikuttaa sen lapseen. Ja sen takia minun nähdäkseni että rakentaa sellaista yhteiskuntaa, missä lasten perustarpeet on turvattu. Niin se on siellä kansainvälisessä sopimusperustassakin, että lapset ovat fyysinen turvallisuus ja koskemattomuus,
pitää olla ruokaa, sillä pitää olla vaatteet, sillä pitää olla lääkkeet, sillä pitää olla niin mahdollisuus käydä koulua ja opiskella niin pitkälle kuin pystyy ja kapasiteettia on. Oikeastaan itse asiassa niitä opiskelijoilla on mielestä ulottuu koko ihan sitä ihmisen kahtiin saakka. Me ihmiset kehitetään ja kasvetaan koko ajan ja tippaa uusia asioita. Tai jos ei ehkä välttämättä uusia, niin joku uusi ymmärrys aukeaa. Ja ne niin kuin sananlasten oikeudet aikuisoikeuksista poikkeaa, mutta ehkä sillä tavalla, että aikuisilla on se vastuu, että ihan luova ja rakentaa sinne lapsen sisälle. Mutta minkälaisia asioita, niin aikuisilla pitää olla huolellinen sen suhteen, että miten se toimii suhteessa sinne lapseen. Mä ajattelen, että lapselle pitää yksi tärkeimmistä asioista niin antaa niin ajatteluväline ja tuntemisen ja olemisen taidot sillä lailla, että lapsi tietää, että mikä on ok ja miten toimitaan erilaisissa tilanteissa. Se on kasvatuksen, se on tärkeää. Ja aika lailla aikuiset vastauksia siihen, mihinkin asioihin, missä tulee, jos ihmisten välillä tulee jotakin kikkauksia, miten niitä tilanteita ratkataan. Aika isoja asioita, mistä puhutaan lasten oikeuksista. Miten sitä sitten palveluista toteutetaan ja tulkitaan niin sitä palvelua, niin pitää olla mukana koko ajan siinä palvelusuunnittelussa ihan siitä alusta loppuun, mikä meillä on kansainvälisessä sopimuksessa, lainsäädännössä ja tulemme ajattelemaan myös sillä lailla, että vaikka me eletään tosiaan monikulttuuristuvassa yhteiskunnassa, niin meidän pitää tunneta toisiaan sillä tavalla, että nämä niissä rakenteissa, missä me ollaan, kun suomalaisessa rakenteessa, annetaan vain tilaa tulla vaikutteita muualtakin. Ja nyt en tarkoita sitä, että miten kanssa olisi nuorten tyttöjen lähettämisen ulkomaille lapsivaimouksessa ei ole minusta sopivaa. Mä haluan vähän sykkitunnia, niin päättää, että mä ajattelin, että vastaoikeuksen mahdollisuuden kuitenkin on hyvin tärkeää. Tarkoittaa vielä toistatko kysymyksiä? Eli mitä lapsen oikeudet tarkoittavat sinulle ja miten huomioit ne päätökset teossa? Vastaan tähän kysymykseen ensimmäisen osalta, katsotaan, jos päästään sinne toiseen. Mä olen sitoutunut olemaan sellainen ehdokas tänne aluevaltuustoon, joka on lapsen ääni. Se tästäkin löytyy minun samainen jutuista. Mä ajattelen, mä yritän tiivistää tämän lapsen oikeuden, mitä mä ajattelen 3 kohtaa. Se tarkoittaa, että lapsella on oikeus turvalliseen arkeen. Ja tästä turvallisesta arkesta on jopa nyt puhuttu. Se on perheen arkista elämää. Mutta mä näen siinä tietysti niin terveystieteellinen ja epigenetiikkaa ja muuta asiaa, jotka siihen vaikuttaa. Mutta siitä, mitä nuoret ja lapset itse kertovat, niin kiusaamisen puuttuminen on heille kaikista keskeisin asia. Ja Lapissakin tehtiin tällainen kysely nuoret, että mihin te haluatte, että me puututaan. He sanoivat, että kiusaaminen, sen täytyy loppua. Mä tiedän, että siihen on erilaisia ohjelmia, mutta ne ei ole ollut ihan päätön asti mennyt. Siihen haluaisin, että lapsella on oikeus elää sellaista arkista elämää, jossa hän ei tule kiusatuksi. Lapsella on oikeus kokea osallisuutta. Jos mä ajattelen vaikka, nyt puhutaan lapsista, nyt puhutaan vaikka nuorisovaltuustoista. Heidän kanssaan paljon asioita puhunut ja he sanottaa sitä, että se on näennäistä heidän osallistaminen ja osallisuus, ja toivot paljon todellista vaikuttamista ja tulemista. Mä ajattelen, että nuorilla ja lapsilla on oikeus, että heitä kuullaan ja he pystyvät vaikuttamaan. Heitä koskevia asioita. Mä puhun lapsilähtöisyydestä ja nuorilähtöisyydestä. Ja 3. kohtana nostan esille lapsen oikeuden tulevaisuuteen. Ja puhun tässä myös, koska mä olen tutkinut paljon, miten luonto vaikuttaa ihmisen hyvinvointiin. Että tällä hetkellä tilanne on huolestuttava sen suhteen, miten luonnon monimuotoisuus kasvaa. Meillä on kaikenlaista suurta huolta sen suhteen, onko lapsilla minkälainen tulevaisuus. Voidaanko me taata heille tulevaisuus, jos toinen on suhteen. Se on paikka, missä ei. Joo, kiitoksia
paljon toistoja ja hyvin pitkälti samaa mieltä. Lapselle tärkeintä, että saa olla lapsi ja on lapsen oikeus olla lapsi mahdollisimman pitkään. Ja totta kai sen jälkeen tulee perhe ja arvot, tasapuolisuus. Että opetetaan niitä oikeita asioita kotioloista. Se oikeus on mahdollisimman pitkään lapsena. Nuorisovaltuustossa olen ollut kaupunginhallituksen jäsenenä ja on tähän törmännyt kyllä, että nuoret kokee, että heitä ei kuunnella eikä oikein noterata mitä he on mieltä. Ja siihen meidän pitää panostaa, että meillä on oikeus tulla kuulluksi. Kiitos. Ja mä katsoin kelloa, että siis se on kohta 26. Siis, että kuinka nopea menee aika ja siis, että täällä on kuinka paljon kysymyksiä. Mutta mä ajattelin, että voitaisiin sillä lailla nopeuttaa vähän, että otetaan ne punaiset ja vihreät kortit. Ja eilenkin, koska haluamme, että nämä menee samalla lailla Torniossa ja Kemissä, ettei tule sanomista, pelkästään korteilla näytetään, eli punainen on ei ja vihreä on kyllä, ja kukaan ei saa perustella omaa mielipidettänsä. Saatte sitten omassa somessa, tai sitten kun tuo video tulee, niin voitte sitten vaikka sinne alle kommentoida, että miksi vastasitte näin. Mutta eilenkin teimme tällä tavalla sen, ja niin me pidämme sitten myös sen linjan tänään. Eli punainen oli ei ja vihreä on kyllä. Sitoudutko siihen, että hyvinvointialueen kaikessa toiminnassa huomioidaan tasa-arvo ja yhdenvertaisuus? Toinen kysymys. Sitoudutko siihen, että hyvinvointialueella sosiaali- ja terveysalan henkilöstöllä on hyvinvointia tukevat työolot? Hyvinvointialueella pitää päästä kiireettömään hoitoon perusterveydenhuollossa 2 viikossa. Julkisen terveydenhuollon asiakasmaksuja pitäisi alentaa. Viides kysymys. Olen valmis tinkimään oman kotikuntani sosiaali- ja terveyspalveluista, jos se on koko hyvinvointialueen etu. Tässä tuli hajonta. Hyvinvointialueen pitäisi luopua nuorten maksuttomasta ehkäisystä. Siis pitäisi luopua. 7. Hyvinvointialueiden pitää järjestää koulutusta seksuaalisen suuntautumisen ja sukupuolen moninaisuudesta sosiaali- ja terveydenhuollon työntekijöille. 8. Nuorten pitäisi päästä mielenterveyspalveluihin ilman ajanvarausta hyvinvointialueella. 9. Vanhusten ympärivuorokautisen palveluasumisen pitää lisätä paikkoja, vaikka se toisi kustannuksia. Ja 10. eli viimeinen näistä vihreä punainen kortti kysymyksistä. Vanhusten hoivassa kotikäyntejä voidaan korvata etäpalveluilla. Kiitos. Ja jatketaan sitten näillä kysymyksillä. Ja mä mietin, että kun tosiaan kello on jo 20 vaille, niin minä täältä valitsen nyt sen. Joo, otan järjestökysymyksen sen vuoksi, että kun tässä on kuitenkin järjestöt ollut tätä tilaisuutta kokoamassa, mutta sitten eli jokainen saa sitten vastata tähän suhteellisen lyhyesti, mutta
Eli järjestöjen roolia varautumisessa sekä sisäisessä turvallisuudessa halutaan turvallisuuskomitean lausunnoissa ja päätöksissä lisätä. Mutta samaan aikaan järjestöjen rahoitusta leikataan niin sanotusti isolla kädellä. Mitkä ovat mielestäsi järjestöjen tehtävät sisäisessä turvallisuudessa ja arjen varautumisessa? Kyllä se tuo ihmisten kohtaaminen ja matala kynnys siihen, ja siinä järjestöt ovat kyllä erinomaisia ja ne on myös erinomaisen tehokkaita siinä. Mä olen itse tuossa Terveyden talous- ja torniossa hallituksessa mukana ja siinä näkee, että kuinka mittakaavassa pienellä rahalla, siellä on noin 100 000 euroa vuotuinen budjetti, se tulee sitä EA:lta, mitä se on, niin 10 000 asiakaskontaktia vuodessa. Ihan maahanmuuttajaperheitä, ihan tavallisia perheitä ja pieniä lapsia. Sitä kautta se turvallisuus lisääntyy, kun me ihmiset kohtaamme. Ja siellä sitä voidaan antaa sitten tämmöistä jopa arjen koulutusta, oppikouluja ja mitä kaikkea sieltä on. Kiitos. Ja kiitos. Olen nyt tällä hetkellä julkaisen ajankohtainen asia. Että joku tuo tililtä, jotka ovat teidän pöytää toiminnassa, niin olen saman asian keskustelemaan. Että miten siellä haja-asutusalueella saataisiin tällaista arjen turvaa kehitettyä. Ja meillä kun tilaisuuksia, niin ihan tällä tavallisen ihmisen, viestinnän tavalliselle ihmiselle pyritään tuomaan sitä tietoutta, kun tämänhetkinen yhteiskunnan tilanne ja maailman tilanne on vähän sellainen, että kyllä se herättää monissakin ihmisissä huolta ja uhrata. Niin me pyritään tuomaan sellainen matalan kynnyksen ohjauksella, neuvonnalla, kertomalla, miten asioita voi järjestää ja miten asioita voi tehdä. Ja minusta on oikein hyvä, että meillä on justiinsa alkamassa koko kunnassa tämmöinen arjen turvakoulutus, se on hanke, josta aletaan käydä sitä ja tuotaan tietoa siitä, että mitkä ovat ne meidän mahdollisuudet ihan omissa oloissa huolehtia toinen toisistaan. Joo, kiitoksia. Martahan on tehnyt tässä aivan loistavaa työtä pitkään, eli ihan kädestä pitää näyttämällä, mitä kasveja voidaan kerätä luonnosta, miten valmistetaan ruokaa. Toki sitten tähän samaan niin pitää muistaa, että myös metsästysseurat niin opettaa tätä arjen resilienssiä, että miten siellä luonnosta ruokaa haetaan ja toki monet muutkin. Sitten niin kuin mainittiin, niin itse olen tuossa MPK:ssa melko aktiivinen, mutta kyllähän sekin nyt jonkinnäköinen järjestö on, mutta kun se on aika lailla tämmöinen valtion vetoinen, niin heillähän on hyvin paljon erilaisia varautumiskursseja, muun muassa maatilavarautumiskurssia, nuoren arjen turvallisuuskurssi, opiskelijan arjen turvallisuuskurssi, jne. Ja sitten tietenkin, jos ajatellaan, niin paikalliset esimerkiksi reserviläistoimijat, niin hehän pystyy ainakin jossakin määrin tämmöisiin asioihin vastaamaan, mutta kyllä siinä se kotivaran hommaaminen sinne kotiin, niin kyllä se on sen perheen vastuulla. Ei voi olla sellaista järjestöä, että ne tuo sulle muovikassa sen ruokaa, että hei, tässä on sinun kotivara, että älä syö, mikä on sitten se viimeinen hätä. Että kyllä tässä pitää kanssa jälleen sitä jokaisen ihmisen omaa vastuuta kanssa korostaa. Kiitos, se tuli aika hyvin näitä asioita. Mä ajattelen sitä sillä, että toisaalta on tässä edellä on sanottu, että mä ajattelen sitä niin, että ihmisille semmoisia luontaisia matalakynnyksen kokoontumispaikkoja, missä sitä yhteisöllisyyttä vahvistetaan. Se tulee sitten ne järjestöt, ne erilaiset järjestöt, ne on erikoistunut tiettyihin asioihin tosi taitavia. Ne yleensä kehittää sen sillä ihmisten tietoisesta osaamista siinä ajan. Siitä voi sitten tavallaan se oppi palata takaisin, vaikka kuitenkin halunnut olla siellä.
niin asiat on myös sen lisäksi, että ne kokoelmista ihmisiä opettajia kasvattaa neuvoa ja ohjaa, niin myös tuottaa tietoa, mistä on hyötyä sitten päätöksenteossa. Siinä on sellainen takaisinkytkentä sinne vaiheessa. Aiheessa niin kaikki ne tässä listatut eri tavalla niin olla kiinni siinä oman arkisen vahvistamisessa, niin on hyviä. Varmaan muitakin tapoja sillä lailla on, mutta minusta se on hyvä, mitä monipuolisemmin järjestökenttä meillä on, niin sen eläinti kansalaisyhteiskunta on mahdollistaa suuret leikkaukset, koska me miettii myös sotilasjärjestelmää, ja se on ollut tällaisissa erilaisissa erityiskysymyksissä. No, jos Tuula on Itä-Koskella, niin minä sitten, tai olen Tulia etäpuolisesti, niin hyvin päivälasken vuodessa olen toiminnassa ollut pitkään mukana. Ja minulla oli jotenkin mutta tähän ajattelen niin tämän järjestöjen roolia. Se on tosi keskeinen ja se on tunnistettava, mitä lähempänä ollaan niin ihmisen arkea, sen nopeammin ja tehokkaammin asiat toteutuu, kun ne tunnistetaan. Eli mä näkisin järjestöt ensinnäkin yhteisöllisyyden, niin kuin tässä on tullut esille, ja resilienssin rakentamisessa, ja turvallisuuden tunteen luomisessa. Tunnetaan ihmisiä, tiedetään missä kukin on, mistä saa, mitä kukin osaa, mistä voi hakea apua. Varautumisen osaamisessa tunnetaan paikalliset olosuhteet, tunnetaan miten vuoroajat vaihtuu, mistä mitäkin saa. Tunnetaan infraa ja pystytään sitä sitten tarvittaessa kehittämään. Että järjestöjen osaamisen hyödyntäminen edelleen kehitettävä ja harmillista, että siitä leikataan. Kiitoksia. Taas tuli niin paljon hyviä vastauksia, mutta itse tässä kaikessa kiireen keskellä on löytänyt mökkeily ja sitten se on pienellä paikkakunnalla. Ja siitä näkee järjestötoiminnan. Sieltä löytyy paikallisesta pikkukaupasta se järjestön A4 siitä ilmoitustaululta, joka se kertoo siitä yhteisöllisyydestä ja muusta. Ja näen, että luovo on semmoinen, mihin meidän pitäisi pystyä hyödyntämään sitten jos vähän isompiakin ongelmia meidän yhteiskunnassa tulee, niin siellä on sellaisia asioita, missä pitää kyetä ammentaa meidän asioita. Joo, kiitoksia. Itsekin kyllä nostan ihan selkeästi tuo järjestöjen niin monipuolisen osaamisen kuin se mitä se onkaan, ja sen tuntemuksen siitä elinalueesta, missä toimitaan, ja sen yhteisöllisyyden, mikä täällä on noussut monta kertaa esille, ja se, että nämä järjestöt on hyvin verkostoituneita. Ne voi hyödyntää jo toinen toisiansa sitten mahdollisimman tehokkaasti. Se on myös kustannustehokasta, ja siksi olen vähän surullisesti seurannutkin sitä, että näitä järjestöitä on nyt leikattu, kun se on jo valmiiksi kustannustehokasta. Sitten se, mikä on tosi huomioarvoista, on se, että nämä järjestöt ne pystyy hirveän matalalla kynnyksellä ja nopeasti tuottamaan koulutusta ja tukea erilaisia. Siitä puuttuu ehkä sellainen byrokratia, mikä monesti voi hidastuttaa erilaisten vaikka koulutuksen järjestäminen jonnekin paikkakunnalle. Ja hyvinvointialueen pitäisi vähän enemmän hyödyntää näitä järjestöjä ja niiden osaamisia ja sitä semmoista fleksiibeliä toimintaa, että pystytään hyvin äkkiä niin polkaiseen pystyy joku toiminto, joku palvelu, joku tukimuoto, joku koulutus. Ja kun se on tarve vain saatetaan sinne järjestön tietoon. Kiitos. Ja tähän sitten, olisiko yleisöllä kysymyksiä esitettävänä näille panelisteille? Joo, Jaakko Alamuomo ja Kimi. Semmoinen, kun ajatellaan, että tämä Meri-Lappi on semmoinen tiivis yhteisö,
yhteisö, jos näin voidaan sanoa, niin moninaiset kunnat, niin mitä näette sitten jatkon kannalta parannettavaa ja mikä on mennyt vähän niin kuin tosiaan pieleen, mutta hyvätkin seikat huomioidaan. Jos pikaisesti vastaatte, niin ehditte vielä sitten tietää jokainen semmoisen minuutin mainospätkän, että miksi juuri teitä pitäisi äänestää. Eli siellä Tuulalla on mikki, niin jos siitä aloitat vastaa sitten hänen kysymykseen ja semmoinen todella nopea napakka vastaus jokaiselta. Kiitos jatkokysymyksestä. Minusta me olemme niin lähellä toisiamme että meillä on semmoista vuorovaikutteista monesti kunnassa. Minua on aivan hyvin osallistuttu aikanaan ilmoittaviin tunnustukseen taloudellisesti. Ja teatteriin on osallistuttu ja me yritämme käyttää teatteria. Me kylätoiminnan puitteissakin kerran vuosi järjestetään teatteriin, että ihmiset pääsevät samalla tuella sitä. Mutta toisinkin päin toivoisin, että meitäkin on paljon, joka ottaa kehittämistä ja siihenkin voitaisiin yhteistyötä tehdä. Että vuoron sitä on tätä kyllä se yhteistyö kuitenkin on se, joka vietii asioita eteenpäin. Joo, ja tuossa nyt kun tämä nimenomaan näihin kuntahommiin menee, niin kyllä esimerkiksi lukiokoulutusta niin kannattaisi ehkä pistää samalla tavalla yhteisen katon alle niin kuin ammattikoulutus jo on. Että vähintään ruveta miettimään, että millä tavalla pystytään tarjoamaan vähän ehkä eri kampuksilla, eri Torniossa ja Kemissä, niin samalla henkilökunnalla pystytään tarjoamaan kursseja ja niin päin pois. Että se on vaan realiteettia, että mihinkä tämä Laphankin synnytykset meni, että niitä lapsia kun ei ole niin hirveän paljon, niin se jollakin tavalla pitää ne synergiaedut sieltä saada. Kiitos. Mä mietin sitä, sillä ajattelin sitä ensin terveydenhuollon näkökulmasta sillä lailla, että siinä silloin Länsi-Pohjan sairaanhoitopiirin aikana jo oli niin, että kunnat teki hyvää ja paljon yhteistyötä alueella. Ja mä näen sen sillä lailla, että sitä yhteistyöpotentiaalia vielä toki on sillä lailla, että on sellainen omavoimainen alue, missä on aika iso väestökeskittymä niin kuin Lapin alueella. Nämä palvelut on sillä luultavasti niitä lukumääräisesti, jos ajatellaan kappalemaan ja palvelukäyntiä ja semmoisia, niin täällä on ihan paljon palveluja toteutetaan tehdä. Täällä on isoja työpaikkoja. Täytyy olla, mä toivon, että palvelut säilyy ihmisiä lähellä. Olipa ne nyt sitten missä Suomessa hyvänsä tapahtuu sillä, mutta ajattelen sen, että tämän alueen keskinäinen yhteistyö, semmoinen tässä tuli jo mainittua semmoisia kohtia, missä ollaan tehty taloudellista yhteistyötä, että ollaan saatu joku asia jalalle, niin semmoisesta minusta pitää kiinni kehittää enemmän. Mä en tiedä, vastasiko tämä nyt siihen varsinaiseen kysymykseen, mutta mä en tiedä, no uhkaan mä näen ehkä semmoisen sillä, että jos ajatellaan koko Lappia hyvinvointia, mutta mä että instituutio kuitenkin talouden puitteissa, niin voi olla se, että me mennään niin napit vastakkain sillä alueellisesti, että me ei tahdo pystyä tekemään kunnollista yhteistyötä. Tällä tarkoittaa sitä, että pitäisi palveluja vähentämässä, vaan sitä, että miten niitä voidaan kehittää sillä voidaan hyvässä yhteistyössä. Kiitos. Minun isän puolen sukua 1600-luvulta asunut Kemijokilaaksossa ja äidin puolen suku tulee Torniojokilaaksosta. Ja tässä sitten tulee sellainen Jokilaaksojen risteymä ja sitten taas äidin isä oli sitten virkamies, joka tuli Helsingistä sinne kaupungin töihin. Tässä on tämmöisiä omastakin suvusta näkee tämmöisiä pienellä alueella kulttuurisia törmäyksiä ja sellaista mielenkiintoista kähinää, joka on ehkä vähän pahaa.
Jokainen voidaan säilyttää meidän oma identiteetti ja kuntalaisuus tai kyläläisyys, mutta meidän täytyy siitä huolimatta löytää se yksi yhteinen hyvä, mitä kohti me halutaan sitten yhdessä pyrkiä. Ja se löytyy sitten keskustelemalla ja osallisuuden kautta. Kiitos. Kiitoksia Jaakko hyvästä kysymyksestä. Itse näen, että kunnat pitäisi olla yhdessä täällä ja meidän pitäisi turvasta byrokratiasta päästä irti. Eli yhteistyössä silloin säästettäisiin niitä euroja ja silloin ne eurot riittäisi paremmin siihen meidän perustoimintaan, mikä on sitten hyvinvointialueellakin alun perin tarkoitus. Ja vaikka nyt on hyvinvointivaalista kysymys, niin heittäisin kuitenkin tässä elinkeinopuolelle sen, että me kaikki ollaan moottoritien varrella käytännössä ja kuinka paljon paremmin pystyttäisiin yhdessä hyödyntämään esimerkiksi tämä moottoritien ympärillä olevaa aluetta, jos me oltaisiin yhdessä. Tässä on vain yksi esimerkki siihen, että kuinka paljon saataisiin yhdessä enemmän aikaiseksi kuin se, että jokainen sieltä nostaa käden ylös, voi pysähtyä Kemiin ja sitten Kemi tarjoaa tämän, vaan että meillä olisi yksi yhteinen kunta, joka tarjoaa kaiken tämän. Tässä luoteltakin lukiot ja kaikki ne syöenergiat pitää olla, mutta tässä näkikin tämmöisenkin puolen. Kyllä se ainoa ratkaisu on kyllä sellainen yhteistyö ja sellainen vuoropuhelu näiden eri kuntien välillä ja erityisesti varmaan joskin Kemi-Tornio, jotka ovat kaksi kuitenkin kaupunkia, mutta kaikkien kuntien välillä. Ja että päädyttäisiin siihen, että haettaisiin niitä yhtenäväisyyksiä eikä niitä eroja. Minusta se on aika pitkälle tässä, mitä on vuosien varrella kuunnellut, niin se on vain sellainen erojen hakemista eikä niinkään niiden yhteisten hyvän hakemista ja yhteisten piirteiden hakemista. Ja että voitaisiin löytää yhteisesti erilaisia investointeja ja tehdä yhdessä hankintoja, koska sehän loppuviimeksi Kalle, että sehän säästää rahaa meille kaikille. Ja me varmaan tulevaisuudessa joudutaan, koska jos väestökehitys on tämmöinen kuin se on, niin me varmaan joudutaan miettimään sellaisia yhteisiä juttuja Kemin tai Tornion. Ja kun se on sellaista tasapuolista ja yhdenvertaista, niin silloin me uskon, että se tulee onnistumaan. Eikä kuntien välillä tule sellaista kilpajuoksua aina jonkun asian kanssa, joka tahtoo saada ne asiat vähän huonoille mallille. Aivan niin kuin missä tahansa, niin keskustelua, vuoropuhelua ja yhteistyötä, niin kyllä se sillä lähtee eteenpäin. Jos ei neuvottelija saa aikaiseksi, niin vaihdetaan neuvottelijoita. Ehkä se on ratkaisu sitten. Kiitos. Meitä jollakin tavalla vaivaa semmoinen vanha perinne maatalousyhteiskunnasta, jos oli hyvin vähän rahaa käytössä, niin silloin oli tärkeää, että tehtiin kaikki mahdollinen itse. Mutta se ei toimi enää tänä päivänä ja lainsäätäjä on ollut viisas tässä lappassa, että sitä on niin kuin yhteisellä harteille vedetty. Ja kunnissa on kyllä tämä, että pitäisi löytää semmoinen ajatus, että yhteistyössä, niin mä itse lähden kyllä yhteistyöhön aina sillä ajatuksella, että minulle varmasti siitä on hyötyä, mutta sitten pitäisi miettiä, että mikä on se toisen hyöty. Ja sekö löytyy, niin sitten yhteistyö on mielenkiintoista. Ja en mä tiedä, tarvitaanko täällä Merilogissa sitten lainsäädäntö, että meidät pakotetaan sitä yhteyttä. Minusta se olisi järkevää, että me oltaisiin yhdessä yhtenä kuntana, mutta yhteistyötäkin voidaan tehdä ja vähän jakaa tehtäviä. Kiitos. Ja nyt sitten, niin sanoisikohan Erkki aloittaisi nyt ja kertoisi, että miksi juuri sinua äänestää Laphan vaalissa? Minusta tämä tilaisuus on hyvä siinä, että olen joskus itse tämmöisen lauseen pannut Facebook-seinälle, että yhteiskunta, jonka arvot mitataan euroissa, on arvo. Minusta me ollaan täällä onneksi puhuttu hyvin vähän euroista, me ollaan puhuttu arvoista. Ja niitä minä haluan olla ajamassa. Ja sitten mä eilenkin sanon, että en ole tästä omasta ehdokkuudestani
tahtonut ja kovin isoa numeroa siitä, koska kumminkaan sitä muista, mutta mun nimi on Hurtti, se löytyy sitä äänestyskopista sitten listoista. Kiitos. Joo, kiitos. Oliko se mies? Joo, sama. No niin. Minulla on pitkä työhistoria terveydenhuollossa. Ja viimeiset 12 vuotta olin tietoteknisissä töissä ja huolehdin tätä Kemin kaupungin terveydenhuollon tilastot ja raportointiin. Ja sitä kautta pääsin hyvin kiinni siihen kehitykseen ja sen kautta tapahtuvaan toimintaan. Ja nyt tällä hetkellä minulla on aikaa ja vielä virtaakin, että olisin ihan valmis lähtemään tämmöisiin yhteisten asioiden hoitamiseen lapsen puitteissa. Kiitos. Joo, kiitos. Jos ei niinkään muutakin, niin minulle tuli niin valtavan hyvä tuo numero kuin Ventti 21. Jos ei muuta. Kiitos. Kiitos. Mäkin osaan markkinoida itseään yhtään, mä en ole ikinä osannut kysyä sitä paljon. Muuta kuin työmaastuksia täynnä saanut työpaikat, mitä mä oon hakenut. Mutta jos nyt haluan semmoisen ihmisen sinne päättämään asioista, joka perehtyy asioille ja miettii asioita niin monesta näkökulmasta, on ihmisen lähellä ja sitten laitetaan se tavallaan luontoalueelle, niin voi valita minut. Meillä on muitakin hyviä kavereita siellä listalla, jotka on varmaan kaikilla yhtä hyviä. Tässäkin paneelissa on tullut esille se arvopohjuus. Mä kanssa iloitsen siitä, että me mennään niin arvoitteilla tekemään politiikkaa, kun Eurooppa täällä on mukana siinä, että me pitää käyttää taitavasti. Ja me pitää käyttää sillä lailla, että siinä tulee sellaista tulevaisuussatsausta sillä lailla, että me ehkä tehdään sellaisia päätöksiä, mitkä voi aluksi olla kalliita, mutta äiti sanoi, että me, mutta siis lapalla tehdään semmoisia, tai voidaan joutua tekemään semmoisia päätöksiä, jotka voivat olla kalliita, mutta nämä investointeja tulevaisuuteen. Sen tyyppistä talouspolitiikkaa on. Kiitos. Joo, se oman hänen nostaminen on se kaikista vaikein juttu. Mutta jos minun vahvuus voisi sitten olla sellainen niin sinnisuoja, peräpohjainen sinnisuoja kuitenkin. Ja tutkijan koulutus ja näyttöön perustuva tieto ja sen soveltaminen, vaikuttavuus, asiakaslähtöisyys, asiakaskeskeisyys, ennaltaehkäisy on niitä asioita. Ja tähän yhteen julisteeseen olen kirjoittanut, että käytän tutkijan osaamistani edistääkseni sinun mahdollisuutta kokea aikaa osallisuutta, saada apua silloin, kun tarvitset sitä, tuntea kokonaisvaltaista hyvinvointia ja vaikuttaa vakauteen ja kestävään kehitykseen ja että sinä voit elää tasapainossa luonnon kanssa itse tulevaisuudessa. Ja sitten vielä. Joo, kiitoksia. Minun äänestämällä saa ihmisen, joka perehtyy hyviin asioihin, uskaltaa kysyä, kyseenalaistaa. Se kyseenalaistaminen, siinä on törmännyt monta kertaa, että on paljon puhetta, mutta vähän tekoja monesti näissä pöydissä. Koen, että siinä on yksi, että on perillä hyvin asioista ja uskalla sitten kysyä niiden perään. Vaikka ne olisi hankaliakin ne asiat, niin ihmiset ei koskaan riitele, että asioista voi olla monta mieltä, mutta ne pitää uskaltaa kysyä siinä pöydässä. Ja tähän törmään turhaan monesti, että siellä ei sitä kysytä. Ja sitten jälkeenpäin puhutaan, että enemmän tekoja ja vähemmän puhetta on mulla aika lailla elämässä muutenkin sanomaan. Joo, tämä on se vaikein osio aina. Mutta olen aktiivinen ja utelias ja kiinnostunut ja asioihin perehtynyt naisihminen, joka pitää minkä lupaa ja joka haluaa laittaa itsensä liikkoon niin lappilaisten ja merilappilaisten puolesta ehdottomasti. Ja tuolla alussa puhuin niistä arvoista, mitä minulla on: oikeudenmukaisuus, tasa-arvo, yhdenvertaisuus
ja solidaarisuus, niin ne on sellaisia arvoja, minkä kautta tehdään sitä yhteiskunnallista vaikuttamista ja politiikkaa. Ne kaikki peilautuu sen kautta. Ja ne on ollut mulla arvoina aina ja ne säilyy. No, tällä hetkellä ne tulee säilymään ja ne tukipilareina niin toteutaa sitä hyvinvointialueella tehtävää politiikkaa ja kuntapolitiikkaa ja monta muutakin asiaa. Ne on nyt sellaisia maamerkkejä minun elämässä. Kiitos. Ja katson kelloa. Kello on 18.06. Mutta kiitos tästä tilaisuudesta ehdokkaille ja kiitos yleisölle. Ja aivan ihanaa, että siis 3 eri kunnasta täällä on mukana osallistujia ja niin tänä päivänä niin eilinen toimeentilaisuus niin on ollut tosi lämminhenkisiä ja ilo tämmöiselle kumppanuudelle kuulla, että arvot edellä kaikki ehdokkaat menee, niin todella mukava juttu. Mutta kiitos ja sitten tosiaan, että nauhoituksen saatte sitten jälkeenpäin, niin saatte sitten käyttää sitä niin kaunis kiitos. Rounainen on hyvin aina länskäkin. Kiitos Anni-Eskelille ja kiitos yleisölle ja menestystä vaaleissa ja sitten se tuli selvästi se yhteistyö ja täällä Lounainen alueella on hyvin toiminut tämä yhteistyö, mutta se näkisi nyt pitäisi toimia sillä muidenkin alueiden kanssa yhdessä, että päästäisiin tästä, ettei olisi nyt se on ollut tämä Länsi-Pohjan keskussairaala vastaan muut, mitä on yleisestä mitä on ollut julkisuudessa. Mutta toivottavasti pääsemme siitä sitten eteenpäin ja saamme jatkossakin hyviä palveluja. Ja kun Anni tässä ikääntyy ja tulee tämä vanhustenhuoltokin ja se vanhan ajan kotihoito, muistan oikein hyvin, olin maaseudulta kotoisin, niin kotihoitaja kävi ja jos oli retkiä, niin hän yksi mustileikki. Mutta se on poistunut se aika jo aikoja, mutta se on hyvä se kotihoitaja näiden perheisiin ja ihmisille ja mahdollistaa kotona. Ja sitten on toinen, joka on tämä digi. Kaikkihan ei osata sitä digiyhteyttä vielä. Mutta jos tätä opettaja tulee ja opettaa kaikki sitten saamaan ja kehittämään vähän näitä digitaitoja, että osaa asioida silloin, kun on tarvetta. Kiitoksia paljon ja hyvää työtä. Ja nyt on sitten 13.4. on se illalla ja muuta aikaa ei tule. Kello 20 jälkeen jo näkee, mutta ei lopullisia tuloksia enää. Näin, mutta jotakin. Kiitoksia teille. Ja kiitoksia järjestökestä silloin, että saimme yhdessä järjestää tämän tilaisuuden. Jos aloitettaisiin tulevien äänestykseltä, mutta kun minun vaikuttaminen yhdessä meitä tuli, ja hallituksessa oli esillä, että kun nyt on tämä alueen ylipäätänsä järjestökeskus siitä antaa. Kiitoksia näin. Kaikille annetaan sitten ruus.